Tervetuloa mun synttäri mökkiviikonlopulle. Mökkikulttuuri on tosi iso Suomessa. Täällä on noin 500,000 mökkiä koko Suomessa. Niin nyt voitte nähdä, miten suomalaiset viettää mökkipäivää kesällä. Tänään on maanantai, niin se on työpäivä. Niin me kaikki ollaan nyt töissä eri huoneissa. Ja mulla on ollut jopa tunteja ennen tuolla saunassa, koska siellä on hyvä äänieristys, että siellä voi puhua kovalla äänellä ja muut ei kuule sua. Niin joskus silleen mäkin teen. Miten olet opiskellut suomea? Ei. Hold on. Niin? Miten olet opiskellut suomea? How you study Finnish? Miten? How? Miten is how, right? Miten? I'm still confused. Miten? How? Miten olet? How? Miten? I remember she taught me it was there. It was in the brain. How? Joo. Aha. Suomea. Hyvä. Niin, joo, minä kuuntelen. I'm listening. Joo. Sinun töissä puhut suomea. Toissa. She said, okay, in your work you speak a little bit of Finnish. I'm like, very little. Suomessa vain. Ei, koska normaali minä työtän like Amerikasta, UK. I'm telling her what I just told y'all. Englanniksi like joka päivä. Every day. Mutta Joo. kun minä puhun, when I speak past tense suomeksi in Finnish, on hyvin vaikea. it's very difficult. Kaksi erilainen. Two different. Suomea, kirja, Written. kirja, suomea, sinä sanoit. Kirjakieli. Kirjakieli. Suomea. Written Finnish. Ja puhuu kieli suomea. Niin. That's what I was trying to remember earlier. Spoken Finnish. Jos haluat kokeilla iTalkia, linkki löytyy alhaalta ja käytä mun koodia CatChats7 ja saat alennuksen sun ensimmäisestä tunnista. Ensimmäisenä meidän agendassa on tikan heittoa. Eli tää on tikka ja sitä heitetään tonne tikkataululle. Ja siinä on noita ympyröitä, jossa on pistemäärät. Ja mä yritän heittää tikan keskelle. Mulla on 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tikkaa. Katsotaan miten monta pistettä mä saan. Oho. Okei, 5 osu tauluun. Lasketaan pisteet. 7 plus 6 plus 6 plus 2 plus 1. 22 pistettä. Okay. Seuraava tikan heittäjä. Lasketaan pisteet. 13. Tällä kertaa mä voitin. Täällä on myös mahdollisuus
käydä saunassa. Ja se on puusauna. Tuli sytytetään näillä puilla ja silleen lämmitetään sauna. Ja sitten saunasta voi mennä uimaan tuolta laiturilta tonne järveen. Mutta tänään, kuten kuulette, on aika tuulista ja vähän kylmä, niin ei käydä uimassa tänään. Seuraavana meidän mökkisuunnitelmissa on mustikan poimintaa. Niin tää on hyvä paikka, koska tämän mökin ympärillä kasvaa tosi paljon mustikkapensaita. Niin tarvii mennä vain 1 metri tonne päin, niin löytyy tosi paljon mustikoita. Mä vaihdan mun hatun. Tää on Heidin itikkahattu. Täällä nyt ei ole paljon itikoita, onneksi, mutta mä kuitenkin näytän teille, jos olisi paljon. Tämmöstä hattua voi käyttää. Näin. Sitten ötökät ei lennä naamalle. Ja sitten tää auttaa tosi paljon, kun menee oimimaan mustikoita. Mä näytän. Tältä mustikkapensas näyttää. Täällä alla on mustikoita. Sitten tällä poimijalla tekee näin. Ja sitten ne menee tonne alas. Eli tästä välistä ne mustikat jää kiinni. Ja tällein, jos näette, plup, se jää tohon kiinni ja sitten kallistaa tän taakse ja ne putoo tänne alas. Ja tällein pystyy kerää mustikoita mökillä. Näitä voi myös ihan syödä suoraan pensaasta, jos mä saan tän verkon pois. Hyvää! Tällein niitä marjoja sitten putsataan. Eli ensin kaadetaan mustikat siivilään. Ja sit heilutetaan sitä tolleen ja ne pienimmät roskat valuu siitä alas. Sitten käsillä voi ottaa ne kaikki lehdet pois ja heittää takas tonne mustikkapensaisiin alas tonne. Eli näin me kerätään näitä mustikoita, jota voidaan myöhemmin syödä. Me kerättiin näitä mustikoita, poimittiin niitä tuolla noin 15 minuuttia. Näin ison laatikollisen mustikoita meille tuli, plus näin paljon ekstraa myös. Niin, tältä ne näyttää, kun me putsattiin ne lehdiltä ja ötököiltä. Tää on mun tän päivän mökki.
itikkiasu. Eli mä laitoin farkut, koska itikat ei pysty puremaan niin helposti farkkujen läpi. Niin jos on paljon itikoita, se on hyvä. Sitten kumisaappaat, näillä on hyvä kävellä täällä metsässä. Sitten tämmönen takki, jonka mä otin mun isoisältä tuolta New Yorkista ja toin sen takas Suomeen. Se on lämmin, koska tänään on vähän viileä päivä. Ja sitten hattu, että hiukset pysyy pois naamalta ja myös aurinkosuoja. Se on hyvä aurinkosuoja. Hiukset vielä menee naamalle. Hyttysiä karkottamassa. Kyllä. Heidi on ainoa meistä, joka tietää mitään sienistä ja sienestyksestä. Niin sitä Heidi nyt puuhailee. Täältä löytyy kanttarelleja. Joo, kerro vähän, mitä sä täällä puskissa teet? No mä etsin näitä kanttarellin näköisiä sieniä. Nämä on aika helppo tunnistaa. Ne on tällaisia kellertävän oransseja. Tää reuna vähän niinku aika tavanomaisesti lähtee tälleen niinku, sit tulee tämmönen röyhelömäinen, että se ei ole ihan semmoinen ympyrä. Ja sitten toi alapuoli. Niin näissä kanttarelleissa ne juonteet alkaa aika tuota juuresta aika aikaisin. Että ne tunnistaa siitä. Miten kauan sä oot harrastanut tämmöstä? Vasta vuoden. Mutta tämähän on aika tällaista sesonki-harrastusta. Mihin vuoden aikaan on paras aika? Yleensä syksyllä, mutta nyt kun on satanut niin paljon tänä kesänä, niin näitä on tullut tosi paljon tosi aikaisin. Ja sitten mä täällä vaan katson, kun Heidi puuhastelee tuolla ja sitten huidotaan näitä hyttysiä pois. Ja myöhemmin syödään kanttarellisosetta. Ei kun kastiketta. Alright. No minkälaisen sienisaaliin sä oot nyt kerännyt? Aika hyvin löytyi. No tosi Näin hyvin. ehkä puolen tunnin aikana. Joo, käveltiin vaan tää tie edestakaisin ja tuolta ojan varrelta löytyi näin paljon. Joo. Nyt nämä pitää vielä hyvin pestä ja puhdistaa kaikki mullat pois. Ja sitten Sitten vaan ruoanvaihtoon. jep. Ja sitten mä halusin vielä näyttää, koska suomalaisissa mökeissä usein ei oo sisävessaa, koska täällä on tämmöiset ulkohuussit, että näitä on paljon suomalaisissa mökeissä. Ja jos mä näytän teille, että tonne sitten mennään vessaan, niin tämmöstä se voi olla, jos tulee tänne metsään mökkeilee, että be warned.